Voi vittu! 20. päivä huhtikuuta vuonna 2024. Eilen oli vielä kadut paljaana, mutta aamulla herättyäni lunta maasta 12 senttimetriä. 12 vitun senttimetriä! Erkeli vaihtoi jo kesärenkaat ja mökille piti lähteä veneet kääntämään. Kato nyt vittu ikkunasta ulos! Eihän tuonne voi lähteä mitään tekemään! En saatana mene huhtikuussa lumitöihin! Kyllä se siitä. Älähän nyt. Ja kaikki järjestyy. Samassa veneessähän tässä ollaan. Yhtenä vappunakin oli vielä pakkasta. Ajatellaan positiivisesti. Otetaan ilo irti. Sinähän voit mennä lasten kanssa rakentamaan vaikka lumimajan. Entä montako kertaa kävit hiihtämässä tänä talvena? Vielä ehtii. Suksista nää vittu niitten neuvojen kanssa! Pitkiä kalsareita en enää laita! Koirapaskatkin on taas lumeen alla piilossa, eikä tiiä mihinkä astuu! Siellä se Pekka Pouta taas naureskelee! Voi perkele!